Tervetuloa tälle kanavalle. Täältä löydät paljon huipputeknologioita noppapeleihin, pelikortteihin, ramiin, dominopeliin ja rulettiin. Olemme uusimman sukupolven teknologioiden valmistajia, jotka auttavat sinua voittamaan missä tahansa kansainvälisessä tai alueellisessa pelissä. Ei ole peliä, jota emme osaisi ratkaista. Tässä on, mitä meiltä löytyy. Pelikortit, jotka on merkitty näkymättömällä musteella, 8 erilaista näkymätöntä mustetta piilolinsseille tai mikrokameroille. Pelikortit RFID-mikrosirulla. Puhtaat pelikortit, joita voi lukea röntgensäteillä varustetuilla mikrokameroilla. Nyt voit ensimmäistä kertaa nähdä minkä tahansa puhtaan kortin läpi kuin teräsmies. Kaukosäätimellä ohjattavat nopat. Näkymättömällä musteella merkityt tai mikrosirulliset rami- ja dominopelit. Kaukosäätimellä ohjattava ruletti. Nyt voit ohjata rulettikuulaa tarkasti valmistamme järjestelmiä seuraaviin peleihin. Texas Hold'em, Omaha 4, Omaha 5, Omaha 6, 21, Blackjack, Baccarat, pokeri, venäläinen pokeri, rami 2 korttipakalla, Tsekinetta, Brack ja moniin muihin alueellisiin peleihin. Valmistamme myös kaukosäätönoppia peleihin kuten Barbut, 7-Eleven, CeeLo, Backgammon ja Chess Bash. Järjestelmiä rulettikuulan hallintaan kaukosäätimellä, biljardipallojen ohjaukseen ja kolikoiden hallintaan kauko-ohjauksella. Voimme toteuttaa minkä tahansa järjestelmän tilauksesta. Jos olet kiinnostunut näistä tuotteista, voit ottaa yhteyttä Romanian puhelinnumeroon +7 0752 565 565 Bukarest